43 sekuntia menee siis J-mutkasta. Se ei meitä nyt kiinnosta. Meitä kiinnostaa Sundbyn isku tuonne 13,2 ja ennen kaikkea miten Iivo jaksaa tämän lopun puristaa. Hän tulee tekemään ylivoimaisen kärkiajan tullessaan maaliin. Saako Pauli Pitkänen, Veikko Hakulinen, Harri Kirvesniemi, 15 kilometrin maailmanmestarit kotiarellalla Lahdessa seuraa tänään. 13,2 kilometrin kohdalla Besmerti oli Niskasesta perässä 38 sekuntia. Ja kyllä tämä kertoo siitä, että Niskanen on pystynyt tämän lopun tulemaan jälleen venäläistä vahvemmin. Se lupaa hyvää, kun vielä sun pyytä odotellaan 13,2. Mutta tässä on ystävät hyvät, tässä on maailmanmestari. 25-vuotias Iivo Niskanen tekee hurjan tempun kotiyleisön edessä. Pisoraakaan ei jäänyt, mutta ei tarvitsekaan. Siinä on